No niin, me saatiin siis maustetytöiltä mukaan tähän meidän Blue Forest-kampanjaan. Siis he tulivat isäni maelle, originaaliteksti, jonka Kaisa Karjalainen on kirjoittanut Kolumbiassa bussissa vuonna 2020. Ja tämähän, jos joku, niin on koko kampanjan niin kuin teemabiisi välittömästi. Eli nyt voit tulla mukaan nostaan tai huutamaan tällaisen makeen asiaan liittyvän pienen, tämä tulee tauluun, me laitetaan raamit siihen, niin tällainen teoksen, joka on osa suomalaista musiikki, populaarimusiikkihistoriaa, mutta myös näin ollen osa suomalaista metsien suojeluhistoriaa. Tuu mukaan huutaan, laitetaan kunnon summia näille hauskoille kohteille ja saadaan suojeltua eteläsuomalaista monimuotoista metsää. Yes.